Joo. Joo. No niin. Okei. Kuulkaas kaverit. Oli kerran ihan helvetin sateinen ja märkä perjantai-ilta. Niinku monella tapaa, niinku varmaan tiedät. Joo, siinä kävi sit silleen 100 jallupullon jälkeen ja heinän kautta kossua korviin. Kaveri hukkui sitten vesilätäkköön. Nää on näitä. No mut joo, elämä on. Ja se menee eteenpäin, joten niin mentiin mekin. Okei, ei pitkälle päästy. Toinen kaveri kompastui Rotvalliin. Löysi tonnin seteli. Itse olin tässä vaiheessa jo alasti taksin katolla. Mut eikö se on niin, että nää on näitä? Sit meni nopeasti moti kaupunkiin ja mä lähdin maalle. Oltiin serkkujen kanssa silleen, että mitä tehtäis ensi viikolla? Ajateltiin, että vois kontin juoda. No, me juotiin sit se viikon aikana laatikko per tunti. Et ei kai siinä. No, Kankkunen kesti sitten toiset mokamat ja vieläkin on pöllärissä klapijumissa. Vittu! Okei. Mulla ei oo massia, mut mulla on oma pyykin pesiä. Mä en käytä kalsareet, koska niissä on muurahaisten pesiä. Mun pakastimessa on kasa kuolleita setiä. Mä muistan niistä aina vaan niitä kesiä. Mun pedun pakusta lähtee monta desipeli, sillä saa lapsen kiinni ilman kaunista kieliä. Raikkaana syysaamun, mun perästä tulee haju kauhe. Sedät siihen pyörtyi, lopulta pakkasesta ne löytyi. No joo, okei te mietitte mitä vittua mä teen. Sä mietit mitä teet, ideat loppuu, jänee. Onko tää räppibönää ole vitu diippiä? Unohdetaan tää ja tehdään jotain siistiä. Ok. Mun sisko sanoi kerran, että vitu piritonta. Huusi perään rupee kiri sinne kouluun. Mutsi huutaa keittiöstä tää loisen rapu. Keitto! Vastasin haista mutsi vittu. Lähin ikkunasta pölläri siellä vilahtaa ja Maija huus vähän vittu menee. Ikkunasta hyppäsin suoraan Fredin skedeen. Tuli vastaan Meri Tesla Keri. Ei kuulunut ääni kun sähköinen täimi. Oltiin skedes 2 päällä etenee matka Turun Lahdesta. Mä tuli ottaa tatskas vittu iso biusa niinku mutsis liukas. Kaveri kuvailis ku ois kuuma kiuo.